Iltalehti uutisoi taas järin kummallisesta tapauksesta, nimittäin metsiemme hienoin eläin. Hirvi. Ei. No, metsäkauris. No ei sekään. Mutta kuitenkin on hyökännyt jonkun naisen kimppuun, raadellut häneltä kasvot. Mikä on kyseessä? Yrittäkääpä arvata ihan pikkuisen aikaa. No joo, jos se isosta eläimestä puhutaan. Mutta tämä eläin ei ole iso. No sitten tää on jänis. No ei ole jänis. Mistä eläimestä mahtaa olla kysymys? Soittakaa studioon, kun tiedätte, mistä eläimestä mahtaa olla kyse. No ei vain se, mikään kisa on. No kuitenkin orava on raadellut naisen kasvot, kertoo tämän päivän Ilta-Sanomat. Kyseisenä päivämääränä 15.1.2010 kertoo Ilta-Sanomat näin, että orava on raadellut kasvot. Orava! Siis tuollainen pieni viaton, hieno metsiemme eläin. Ruskea häntäinen. Mikä on ajanut tämän oravan tähän tekoon? No, ensimmäisenä voisi tulla mieleen, että joku olisi tuhonnut sen pesään, mutta en usko. Ehkä tää on eläimet kääntyvät meitä ihmisiä vastaan tällä lailla, että pienet pikkuviattomat elukat hyppivät ihmisten kimppuun ja raatelevat meiltä kasvot. Niin. Pitää meikin olla varoillaan seuraavalla kerralla, kun yrittää hiirenloukkua kaappiin, ettei vastassa ole seuraavana aamuna kokonaista armeijallista hiirilaumaa. Niin, hiiret ampuvat sut, kun menet yrittämään loukkua. Aika kätsyä. Joo, mutta mä pitää orava jutella ihan söpönä, pienenä eläimenä, josta ei olisi kenellekään mitään vaivaa, haittaa. Niin nyt tuo hieno söpönä pitämä eläin menee ja tekee jotain tuollaista kauheutta jollekin ihan tuntemattomalle ihmiselle. Siis ei hyvänen aika. Pitäisikö mun vaihtaa ihan kannatuskantaa vaikka kannattamaan noita karhuja ja niin edelleen. Mut alatko kannattamaan karhuja niinku tuollaisessa metsämuodossa vai sellaisia tölkkimuodossa? Vaikea kysymys. No karhutkin ovat olleet joskus vaarallisia, mutta karhut ovat vaarallisia. Salakavalia. Ne voivat raadella sinut. Ne voivat nousta päähäsi. Kumpi on parempi vaihtoehto? No, ehkä mä kumminkin olen kannattamaan noita hirviä. Mut nekin aiheuttaa kolareita. Siis ei mistään metsäelämästä ole hyötyä. No ei oo hyötyä mistään. Ehkä jänis. Mut sekin aiheuttaa jänisruttoa. En ota sitäkään. Eläimet ja ihmiset eivät voi tulla toimeen keskenään. Jossain vaiheessa eläimet alkavat haastamaan riitaa ihmisten kanssa ja siitä ei hyvää seuraa. Miettii nyt sitäkin, että miten ihmiset suhtautuvat tämän jälkeen oraviin. Ja kuinka monta kuolleita oravanraatoja löytyy tästä päivästä lähtien maanteiden varsilta. Niin. Ja joku saa taas syyn kirjoittaa lehtien lukijapalstoille. Miksi näin? Miksi on näin paljon oravanraatoja teiden penkalla? Tullaan kaukana aiheesta. On aika laittaa musiikkia kuulumaan. Sitä meille tarjoilee 51 koodia. Tämä on biisin nimi on Lasimainen. Hyvää huomenta. Tämä on aamushow. Good morning. Jumalan aamut.